Ai niin, on vielä yksi juttu ennen kuin video alkaa. Mä oon tekemässä kysymykset ja vastaukset videota tulevina päivinä. Seuraava video tulee olemaan se. Mä kysyin Snapchatissa ihmisiltä, että kysyin multa kysymyksiä. Sieltä on tullut jo pari, mutta voitte kommentteihin kirjoittaa. Te ketkä ette vielä seuraa mua Snapchatissa, voitte kirjoittaa sinne kysymyksiä, niin mä sitten vastaan siihen. Tällä hetkellä mä oon nyt editointivaiheessa, joten sen takia mulla on nyt kamera kädessä, eikä se oo tossa niin kuin kameran jalusta tripod-jutussa. Joten joo, eiköhän hypätä sitten videoon. Moro kaikki, se on Joona taas täällä. Ja kyllä, eilen alkoi Futiksen EM-kisa. Tässä on mun futispallo, Wilsonin tennis. EM-kisat! Tossa on jotain likaa tossa noin tossa. Puhtelta näyttää. Tosiaan, eilen alkoi Futiksen EM-kisat. Eilen oli aloitusottelu Romania vastaan Ranska. Nämä kisat on Ranskassa, joten Ranskalla oli aika kovat paineet voittaa tämä peli, jonka he tietty voittivat 2-1. Mun eno on tehnyt tällaisen kisaveikkauksen, johon on osallistunut melkein 30 henkilöä. Osallistumismaksu oli 20 euroa ja se on tämmönen todella niinku aika monimutkainen kisaveikkaus, mistä niinku sitten voittaja voittaa melkein koko potin, melkein 30 henkilöä laittoi 20 tähän kilpailuun, että siellä on aika paljon potissa. On itse asiassa se kisaveikkaustaulukko, mikä mä tein itse, on täällä mun puhelimessa. Mä näytän tän teille nyt nopea tästä. Mä nyt yritin toivottavasti näyttää tätä, mutta se ei oikein osannut tarkentaa mun puhelimeen, joten niin kuin eilen mä olin veikannut, että peli päättyy 2-0. Se päättyi 2-1. Ja jos sä arvaat, että kumpi voittaa, siitä saa 5 pistettä. Joten mä sain 5 pistettä, koska mä arvasin, että Ranska voittaa. Mulla oli 2-0, se päättyi 2-1. Mä arvasin, että Ranska voittaa, joten mä sain 5 pistettä. Mutta jos mä olisin arvannut tuloksen oikein, eli jos mä olisin arvannut, että se olisi päättynyt 2-1, niin kuin se päättyi, mä olisin saanut 8 pistettä. Ja tässä niin maksimipistemäärä on tässä lopussa, olikohan se jotain 560. Täällä on niin ihan kaikki ottelut, ja sitten täällä on kisojen paras pelaaja. Mä arvasin, että kisojen paras pelaaja tulee olemaan Kevin De Bruyne Belgiasta. Joten mä samalla myös veikkasin, että Belgia tulee voittamaan kisat, koska Belgialla on todella vahva joukkue tällä hetkellä. Se on FIFA-rankingeissa mun mielestä toisena. Saksa on ykkösenä. Täällä on myös maalipörssin voittaja, kun tulee saamaan eniten maaleja. Eli mulla on Thomas Müller Saksasta. Mä luulen, että se tulee tekemään 6 maalia. Mulla oli tästä tosiaan, tää piti eilen palauttaa mun enolle 10-10 juuri ennen matsia. Tätä ei saa enää muuttaa, koska mulla oli ehkä joku tunti aikaa tehdä. Mulla oli kovat paineet saattaa valmiiksi, joten mä en ehtinyt niinku huolella miettiä näitä valintoja. Katsoin, mitä tässä tulee joskin. Josta voittaa, niin tosiaan voittopotti on noin 500-600 euroa. Joka aika mukavasti rahaa. Mutta tosiaan, jos te olette todella kiinnostunut niinku EM-kisoista niinku minä, tää appi, tää ei tietenkään sponsoroi mua tai mitään, mutta niinku esim. Täällä App Storessa iPhoneilla on tämmönen UEFA Euro 2016 niinku appi, mistä näkee kaikki ottelut ja kaikki mitä tapahtuu. Mä oon tietty laittanut tänne, kun lempijoukkueen saa valita tämän, mä laittanut tietty Belgian, koska mä luulen, että Belgia voittaa nämä kisat. Täältä mä niinku näen kaikki Belgian matsit. Mä tiedän, mitä hyvin tänne tarkentaa, mutta niinku täältä näkee kaikki mitä Belgialla tapahtuu ja täällä on matches. Täältä näkee ihan kaikki matsit, monet ne tulee Suomen aikaa tietty. Tosiaan täällä näkyy myös, miten on päättynyt niinku eilen Ranska-Romania 2-1. Mä toivon, että tää on tarkentavaisi jotenkin tähän puhelimeen, että lähtee jotain. Tosiaan tänään tulee 4, eli puolen tunnin päästä tulee Albanias, niin kuin Sveitsi. Mä en luultavasti tule katsomaan sitä, koska se on niin kiinnostava. 7 tulee Wales vastaan Slovakia. Se on sillä aika, se on aika hyvä matsi isä. Slovakilla ja Walesilla molemmille ihan ok joukkueet. Sitten tulee hyvä matsi tänään 10. Englanti vastaan Venäjä. Tää on kans aika hyvä ottelu. Mutta Venäjältä on nytten tällä hetkellä 2 parasta pelaajaa loukkaantuneena, joten mä luulen, että se on aika varma, että kuitenkin Englanti voittaa. Tämä on tosiaan aika hauska yhteensattuma, että tässä ensimmäinen peli, jonka Belgia pelaa, on Belgia vastaan Italia. Kuten näette tässä, niin se on myös mun finaaliottelu, mikä mä oon veikannut, että tulee olemaan. Se on sillä aika hauska juttu. Tämä Belgian lohko, se on aika paha silleen, kun miettii. Siellä on Belgia, Italia, Irlanti ja Ruotsi. Kuitenkin sille Belgia on todella vahva joukkue. Irlanti on sillä aika
siellä on aika hyviä pelaajia silleen. Ruotsi siellä on kuin muutama hyvä pelaaja, Ibrahimista siellä. Tänne Ibrahimista se aina on hyvä tähti siellä, siellä on muutama ihan pari semmoista peruspelaajaa. Italia on tietty todella vahva myös. Sen takia mä ajattelinkin, että se pääsee finaaliin Belgian kanssa. Mä en nyt tosiaan aio ihan kaikkia kertoa tosta mun kisataulukosta teille. Mä niinku päivittelen teitä pitkin EM-kisoja. Mä seuraan melkein jokaisen matsin. Mä tuun katsoa ainakin tulokset tuolta mun tuolta sovelluksesta. Tosiaan, jos te olette kiinnostuneet EM-kisoja, mä suosittelen, että laitat ton sovelluksen. Sieltä on helppo katsoa, että milloin tulee matseja ja miten ne on sitten päättynyt. Ei tarvitse mihinkään teksti-tv:seen mennä sieltä alkaa etsiä. Ja tosiaan mä toivon, että tää oli nyt tarkentanut hyvin. Mä niinku aina tarkennan silleen, mä laitan käden tonne pienen pohjassa sitä silleen, että se tarkentaa automaattisesti. Vitsi, ärsyttää nyt. Mä aika paljon tossa jo kuvannut. Ärsyttää, se on tarkentanut mut käteen eikä niinku naamaan. Siinä viime videossa oli semmosia kohtia, missä kamera oli tarkentanut ihan sika huonosti. Mä vähän harmittaa, mä en tiedä, että viittiks mä pitää sitä YouTubessa sitä videota. Kyllä mä sen varmaan pidän. Mut niinku mä en oo ihan tyytyväinen siihen videoon. Niinku sitten tullut paras video. Niinku siitä ei tullut niin hyvä kuin mitä mä olisin halunnut, että siitä tulee. Tosiaan seuratkaa mua Snapchatissa oikeassa poika. Siinä mä laitan joka kerta kun video tulee. Ja siinä mä laittelen kaikki Snapchat niinku exclusive juttuja, mitä mä en YouTubeen ehkä laita jopa. Siis jotain ihan random juttuja, mitä tapahtuu ja tälleen. Joo, mites tykkäätte mun kärpäs lätkä pyssystä? Hyvä, kun täällä voi tälleen näin. Jos kärpän lennin, niin tuo voit silleen... Voit ampua sen tän kärpäs lätkä pyssyn. Sori, jos sä häiritsä, että tuo on peili taustalla, että varmaan näette mun selän sieltä. Se kamera varmaan näkyy jotenkin sieltä. Tosiaan yritän saada se 15 tykkäystä. Voit tietty tilata myös, jos tykkäsit tästä videosta. Ja niin kuin sanoin, voit jakaa kavereille, jos jotka tuntee muutti tälleen. Joo, se oli siinä. Nähdään ensi videossa. Moro!